onkohan tässä lintu vai kala? Miten näitä nyt tunnistaa? Tästä puhutaan pian lisää. Minä olen Juho Karjalainen ja tämä on Uniikkia Oulusta. Tervetuloa! Maailma on pullollaan erinäköistä ja erikokoista elämää. Sitä sanotaan elonkirjoksi tai luonnon monimuotoisuudeksi. Itse asiassa luonto on niin monimuotoista, että emme tiedä läheskään kaikkia planeettamme eliölajeja. Onneksi Oulun yliopisto voi auttaa, sillä täällä tehdään nykyaikaista lajien tunnistamista DNA-viivakooditekniikalla. Siitä meille tulee kertomaan lisää yli-intendentti Marko Mutanen. Tervetuloa! Tervetuloa. Kiitos. Tänne vaan istumaan. Tervetuloa tosiaan Marko tänne ja heti alkuun tiukka kysymys, että montako eliölajia maailmassa oikein on? Sinä varmaan tiedät vastauksen tähän. Kukaan ei tiedä siihen vastausta, mutta on sitä paljon arvioitu. Meillä on yleisimmin arvioidaan, että niitä olisi noin 8-10 miljoonaa, mutta nämä arviot vaihtelee 5-jopa 100 miljoonaa. Eli meillä on todella paljon tietämättömyyttä vielä tässäkin. Kuvattuja lajeja, tunnettuja ja nimettyjä lajeja on vähän vajaa 2 miljoonaa. Eli niitä on ihan käsittämättömän suuri määrä. Niitä on tosi paljon, eikä itse asiassa oikeaa lukua ole edes olemassa, koska tämä riippuu vähän siitä, mitä sillä sanalla laji tarkoitetaan. No miten sitten, kun sä oot tätä DNA-tutkimusta tehnyt, kohta puhutaan siitä lisää, mutta pakko kysyä, että miten näitä ennen vanhaa sitten niin kuin on tunnistettu? Tätä on varmaan joku vähän reilu parisataa vuotta tehty tätä lajien tunnistamista. Mikä se menetelmä siinä on? Katsotaan, miltä ne näyttää. Se on ylivoimaisesti tärkeä menetelmä. On toki muutakin tietoa käytetty. Jollakin hyönteisellä voi olla vaikkapa, että mitä ne syö. Voi olla tämmöistä ekologista tietoa, mutta kyllä se hyvin paljon on ollut sitä, että miltä ne näyttää. Että silmämääräistä hommaa. Kyllä. Ja tämä DNA-viivakoodaus, niin se on se, mitä sä teet ja minkä parissa työskentelet. Ja itse asiassa mulla kävi hyvä tuuri, kun pääsin sun kanssa vähän tutustumaan tähän ihan käytännössä tuonne kentälle tekemään tätä hommaa sun kanssa, niin katsotaanpa, että miten siellä meni. Joo. Tervetuloa tänne Auranmajan ympäristöön. Täällä me ollaan Markon kanssa herkällä mielellä kauniin luonnon keskellä, mutta mitä me tänne oikein tultiin tekemään? No, toin sinut tänne tutkija Emma Vatkan luokse. Emma johtaa täällä tämmöistä tiaistutkimusta ja täällä otetaan tiaisista kakkanäytteitä ja niistä tutkitaan sitten tiaisten ravinnon käyttöä DNA-tekniikoilla. No niin, eli tiaisten kakkaa etsimään. Ei muuta kuin let's go! Kyllä. Lähdetäänkö katselemaan nyt niitä hömötiaisia? Kyllä vaan. Lähdetään tonne suuntaan. No niin, lähdetäänpä katsomaan, kun sieltä löytyisi joku pesäkolo. Kyllä siellä on. No niin, hienoa. Hömötiaiset on nyt viime vuosikymmentinä se kanta taantunut todella dramaattisesti. Tänne on tällä hetkellä uhanalaisia lintuja. Tässähän on pitkään tässä tutkimuksen yhtenä osana haluttu ymmärtää sitä niiden ravinnon käyttöä. Voidaan kyllä katsoa, että minkä näköisiä toukkia ne sinne pesäkoloihin kuljettaa niille syötäväksi, mutta niitä on erittäin vaikea tämmöistä videokuvista ja muista kuvista tunnistaa. Ei ole ketään kotona. No tässä nyt on tämmöinen koivupökkelö ja siinä on viimevuotinen pesäkolo. Täällä menee pökkelön sisällä sellainen onkalo ja tänne pohjalle on hömötiainen viime vuonna rakentanut pesänsä. Niin ne poikaset otetaan ja niitä kun mitataan ja rengasetaan, niin ne siinä kakkanäytteitä luovuttavat meille käyttöön. Ihan vapaaehtoisesti? Ihan vapaaehtoisesti. Nyt sieltä ei vissiin kakkaa tosiaan löytynyt valitettavasti, mutta... No ei, mutta tässä on viimevuotinen kakkanäyte. Tämä on tässä samassa pesässä otettu näyte hömötiaisen poikasilta. Minun osuus on tämä, että minä kerään näitä näytteitä täältä maastosta ja Markon porukka jatkaa tästä. No niin, meillä on tässä tämä kakkanäyte tosiaan ja nyt meillä on sitten tullut tämmöistä uutta teknologiaa. Me voidaan DNAsta ja niiden kakasta katsoa, että mitä on syöty. Kiitokset Emma, että nyt lähdetään sitten tosiaan sinne yliopistolle katsoa, mitä sieltä löytyy. Nyt lähdetään labraan. Siinä se nyt on, hömötiaisen kakka. Mitäs tälle täällä laboratoriossa nyt tapahtuu? No, meillähän on tehtävänä nyt selvittää, että mitä tämä hömötiainen on syönyt, minkä lajin DNAta täältä löytyy. Ja jotta me se pystytään tekemään, meidän täytyy tästä näytteestä eristää DNA. Sen jälkeen me luetaan tästä niin sanottu DNA-viivakoodin jakso, ja jotta se onnistuu, meidän täytyy tätä DNA-viivakoodin jaksoa sitten perimästä monistaa PCR
prosessin kautta. Ja tämän jälkeen, kun sitä DNAta on monistettu, me luetaan se DNA-sekvensaattorilaitteella. Ja tässä tapauksessa me käytetään tämmöistä nanopore-teknologiaa, Minajon nimistä laitetta niiden DNA-sekvenssien lukemiseen. Mikroskooppiset reijät on nyt aktivoituneena ja koko ajan uusia siellä heräilee. Eli siellä tapahtuu sitä DNA-lukua paraikaa. Ja siitä me saadaan sitten jonkinlainen viivakoodi siitä laitteesta, vai miten se niin käy? Saadaan sieltä lukuisia viivakoodeja ja voidaan katsoa sitten niistä viivakoodeista, että mitä lajeja sieltä löytyy. Eli mitä lajeja tämä, mistä lähdettiin liikenteeseen, niin sisältää. Me ollaan täällä mun toimistolla nyt ja nyt meillä on kakka analysoitu. Me ollaan saatu sieltä paljon DNA-viivakoodeja. Ja jos tässä nyt katsotaan yhtä tämmöistä tuntematonta viivakoodia, se nyt näkyy tuossa mun näytöllä. Se on ihmissilmiin täysin tunnistamaton pötkö A:ta, T:tä, G:tä ja C:tä. Oletettavasti tuo on jonkun lajin aivan omalaatuinen tunnistettava DNA-viivakoodi. Ja nyt seuraavaksi voitaisiin katsoa sitten, että menen tänne tietokantaan, painan nappia ja Tästä hömötiaisen kakasta löytyi muun muassa tommosta viivakoodia. joo, sieltä löytyi runkoyökkösen viivakoodi. Se on tuommoinen yöaktiivinen rotavatekoinen yökkönen, mutta hyvin tuntematon, koska on hyvä suojaväri ja lentelee öisin. Meillähän täällä Oulussa tosiaan vedetään tämmöistä kansallista DNA-viivakoodihanketta, missä me rakennetaan tätä vertailukirjastoa koko Suomen eliölajistolle. Ja näin me saatiin viivakoodit selvitettyä. Ja sitten ei muuta kuin takaisin studioon. Noin, siinä saatiin runkoyökkösen DNA-viivakoodi sieltä esille ja itse asiassa saadaanko me se tonne esille, tonne näyttöön. Siinä se nyt on. Tämmönen sieltä löytyi sieltä hömötiaisen kakaasta. Tässä on näitä runkoyökkösiä itse asiassa mukanakin sulla. Kerropa vähän, miten tämä, niinku, tähän ollaan keksitty tämmöinen, että saadaan tuommoisia viivakoodeja DNAsta. Mistä tämä on lähtenyt? Niin, meillä on tietysti jo vuosikymmeniä ymmärretty, että kaikki meidän ominaisuudet, lukuun ottamatta tämmöisiä hankittuja ominaisuuksia, että jos mustelman saa, niin se ei ole perimässä, mutta kaikki meidän ominaisuudet, sekä yksilölliset että lajiominaisuudet, on informaation koodattu meidän perimään. Ja jos se on siellä, niin sen täytyy olla myöskin sieltä jollakin lailla luettavissa. Se on toki hankalaa, koska se on mittakaavassa olevaa, mutta me ihan samalla lailla kuin rikostutkinnassa me tiedetään, että siellä DNAssa on yksilölliset tiedot henkilöistä, niin sieltä täytyy olla myöskin nämä lajia kuvaavat tai lajeja erotteleva tieto täytyy löytyä sieltä. Ja tämä on tämä niin kuin tausta-ajatus tässä, että sieltä täytyy olla tämmöisiä viivakoodina soveltuvia perimän alueita. Ja nyt kun tuolta löytyi tuolta hömötiaisen jätöksistä näitä runkoyökkösiä, niin kerro, vaikka kun sun tutkimustyöhän oli tässä tämmöistä niin kuin tukena tälle hömötiaistutkimukselle, niin mitä tästä voidaan tästä tuloksesta nyt sitten päätellä? No me saadaan sieltä kakkanäytteistä ja lukemattomista kakkanäytteistä aika hyvä käsitys siitä, että mitä kaikkia lajeja ne hömötiaiset syö. Ja tietysti jos meillä on vain nämä lajin nimet tässä vaiheessa tiedossa, niin siitä ei vielä kauhean pitkälle menevää tulkintaa pysty tekemään. Meillä on kuitenkin onneksi Suomessa erittäin paljon ymmärrystä ja muutakin tietoa näistä lajeista. Me voidaan sanoa, että onko ne tulokset loogisia ja esimerkiksi mitä kehitysvaiheita näistä runkoyökkösistä ne hömötiaiset on syönyt ja mitkä hyönteislajit on esimerkiksi tärkeitä hömötiaisille ja miten eri tiaislajit, miten niiden ravinnon käyttö poikkeaa toisistaan. Ymmärtää niiden ekologiaa, ihan perusekologiaa paljon tarkemmin kuin koskaan aikaisemmin. Ja sitten voi ehkä löytää syitä sille, että miksi vaikka nämä hömötiaisetkin on uhanalaisia. Nimenomaan, tämä on niin kuin yksi keskeinen osa. Aivan varmasti on niin, että monen lajin taantumisen taustalla on tämän tyyppinen tekijä, että ravinto, joku oleellinen osa niiden niin kuin vaatimuksista poistuu ja ne ei pysty enää elämään jollakin alueella. Ja hömötiaisen kohdalla sitten tutkitaan näitä, että mitkä on kaikki nämä tekijät, miksi hömötiainen voi huonosti. Ja toivotaan tietysti, että nuo Auranmajalta löydetyt hömötiaiset niin jatkavat onnellista elämäänsä. Ja sä sanoit tuossa, että ennen vanhaan tämä lajitunnistus on ollut hyvinkin paljon silmämääräistä hommaa, että on pitänyt oikein silmällä katsoa ja sitten varmaan on ollut sellaisia tilanteita, että ei ole nyt ihan varma, että mikä tämä, että onko tämä nyt lintu vai kala. Ja kerro, miten tämä DNA-viivakoodi voi muuttaa tämän tilanteen. No se on ollut tavattoman epätarkkaa se, että
niitä on yritetty ja niitä on seurattu videokameroilla, että mitä ne tuo sinne pesiin ja siellä saattaa olla vihreä toukka ja nähdään sen verran, että siinä on vihreä, saattaa ehkä sen verran saa selville, että siinä on vihreä perhosen toukka. Mutta meillä täällä Oulunkin alueella elää pelkästään perhoslajeja yli 1000 ja niillä monella sadalla niistä on vihreä värinen toukka. Vihreähän on hyvä suojaväri. Niistä ei kovin pitkälle päässä niin kuin tämmöisen kuvan tai videokuvan perusteella. Ja vaikka tarkatkin kuvat saisi, niin se olisi hyvin epätarkkaa. Mutta kun me mennään viivakoodeihin, niin me saadaan todella tarkka kuva siitä, että mitä kaikkia lajeja siellä on. Ja nämä teknologiat on myöskin nykyään uskomattoman tehokkaita löytämään tämmöistä ympäristönäytteistä, erilaisista ympäristönäytteistä, että minkä kaikkien lajien DNAta sieltä löytyy. Ja nyt tosiaan ei tarvitse enää arvailla, että tämä viivakoodi, kun se sieltä löytyy, niin se on sitten tarkkaa. Se on tosi tarkkaa hommaa, että meillä on toki joitakin hyvin läheisiä lajeja, että se viivakoodi saattaa olla samanlainen, mutta silloinkin me tiedetään, että se on joko tätä tai tätä lajia ja niillä on monesti läheisillä lailla samanlainen ekologia. Me päästään tosiaan niin kuin uskomattomaan tarkkuuteen tässä asiassa, että me nähdään, niin kuin me saadaan niin kuin näillä hömötiäisillä satoja lajeja on löytynyt niiden kakoista ja sitten me saadaan käsitys siitä, että mitä siellä, mitkä toistuu useimmiten, mitkä on tämmöistä poikkeuksellista ravintoa. Me saadaan hyvin tarkka kuva siitä niiden ravinnon käytöstä. Ja sun työhön liittyy nimenomaan tämä, että sä kirjaat näitä eri DNA-viivakoodeja semmoiseen kirjastoon, mistä voi sitten plärätä ja just niin kuin tehtiin tuossa videolla nähtiin, niin voidaan katsoa, että mikä tämä nyt onkaan. Niin, tämähän on analoginen tämmöiselle kaupalliselle viivakoodille, tämä DNA-viivakoodi, että jos kaupassa kun tuotteen nykyään tunnistetaan tai kone tunnistaa ne niistä viivakoodista, niin jonkunhan on täytynyt ohjelmoida sinne koneeseen, että mitä ne viivakoodit on. Ja me tehdään tätä ikään kuin tätä ohjelmointia. Eli me määritetyistä näytteistä lajilta luetaan se viivakoodi ja syötetään sinne vertailukirjastoon sit niitä luettuja ja tunnistettuja viivakoodeja. Ja kun me tämä kirjasto saadaan kattavaksi, että meillä on siellä kaikki lajit, niin sitten me pystytään aivan toisella lailla lukemaan tuota luontoa. Mikä on Oulun yliopiston rooli sitten tässä niin kuin laajemmassa viivakooditutkimuksessa? Sitähän tehdään maailmanlaajuisesti. Joo, meillä on tämmöinen kansainvälinen IBOL, International Barcode of Life, tämmöinen hanke. Kymmeniä maita osallistuu ja Suomi on ollut siinä alusta lähtien mukana ja tätä Suomen lajiston DNA-viivakoodasta tätä työtä on johdettu Oulusta käsin ihan tämän hankkeen alusta lähtien, eli vähän toistakymmentä vuotta. Me siis Oulussa rakennetaan ja johdetaan tämän meidän eliöstön DNA-viivakoodin vertailukirjaston rakentamisprojektia. Ja niitä viivakoodeja on sinne sitten tullut jo melkoinen määrä. Me ollaan luettu yli 100 000 viivakoodia. Ja noin 20 000 lajia. Toki meillä on näitä kuvaamattomia lajeja aika paljon, että me ei ihan tarkkaa lajimäärää tiedetä, että niitä löytyy koko ajan kanssa. Älytön määrä. Ja ootko löytänyt muuten yhtään uutta tieteelle ennen tuntematonta lajia? Oon ja on kuvannutkin. Viime vuonnakin kuvasin mun edeltäjän eli Juhani Itämiehen kunniaksi Monopis Jussi-nimisen laji, joka on täällä Oulun alueella helmipöllöjen pesien pesäpohjaa. Siellä elävä laji, uskomattoman erikoistunut, mutta meillä on tosiaan luonnossa kaikkea, mitä luonnossa syntyy, niin joku sitä myös syö ja niin tuommoisten lintujen pesienkin pohjaa joku syö ja niitä syö koiperhoset. Ja me löydettiin tämmöinen uusi koiperhoslaji, joka sitten kuvattiin Juhani Itämiehen mukaan. Mahtavaa. Miltä se tuntui löytää semmoinen uusi laji? No kyllä se aina hienoa. Toisinaan ne löytyy niin kuin puhtaasti ensin tämän DNAn pohjalta, että niitä ei ole huomattu. Ja tämäkin oli tämmöinen tapa, kun niitä kutsutaan kryptisiksi lajeiksi, että niitä ei ole vaan osattu erottaa. Ne on niin samankaltaisen kuin toisen lajin pohjalta. Sitten siitä viivakoodista huomata, että täällähän on jotain hämärää. Ja onhan se hienoa huomata, että lähteä tutkimaan ja sitten niin huomata, että no eipäs ihme, että tässähän on 2 eri lajia kysymyksessä. No mitä tästä on sitten, kun puhutaan tästä elonkirjosta, niin mitä hyötyä tästä sitten voi olla tälle elonkirjolle ja tämän niin kuin monimuotoisuuden pelastamiseksi? No tästä viivakoodiasiasta, jos puhutaan, niin luonnonsuojelun, että me pystytään tosiaan tehokkaasti luontoa suojella, niin me hyvin usein käytännössä halutaan ymmärtää lajitasolla sitä asiaa. Toki me suojellaan elinympäristöjäkin ja se on hyvin tärkeää, mutta jotta me pystytään tunnistamaan esimerkiksi, mitkä on tärkeitä alueita tuolla luonnossa, missä on tämmöisiä
niin sanottuja hotspotteja. Tämä on erityisen iso ongelma jossakin tropikissa, missä meillä on hyvin huono käsitys siitä, että mitkä on niin arvokkaita alueita, mutta myöskin Suomessa. Että esiintyykö jollakin alueella, mihin ehkä kohdistuu jotain rakentamispainetta, esiintyykö siellä jotain hyvin ainutlaatuista. Tämän takia tehdään ympäristövaikutusten arviointia, ja se on hyvin vaikeaa, koska tyypillisesti Suomenkin luonnossa niin jollakin paikalla siellä on tuhansia lajeja, ja se on todella työlästä selvittää, että esiintyykö siellä jotain ainutlaatuista, joka pitäisi suojella ja ehkä tehdä ja kohdistaa nämä toimenpiteet jonnekin muualle. Meidän tosiaan, niin kuin, meillä on valtavasti tätäkin varten tarpeita ymmärtää ja tehokkaammin lukea sitä luontoa. Ja tuossa oli tämä laite, mitä te käytitte siihen itse sen viivakoodin lukemiseen, niin tämä oli aika pieni kokoinen tämä laite. Että miten sä ennustaisit, että mitä mahdollisuuksia tämmöisellä laitteella on, että voiko tämmöisen saada joskus vaikka kännykän kokoiseksi tai tämmöiseksi, että voi mennä tuonne luontoon ja vaan ottaa näytteitä. Miten sä näkisit tämän tulevaisuuden? Näkisin sen juuri näin, ja olen itse asiassa varma, kun katsotaan historiaa tätä kehitystä, että miten nämä DNA-lukulaitteet on kehittynyt, miten työlästä ensimmäisen ihmisen genomin lukeminen maksoi miljardeja, siihen osallistui tuhansia tutkijoita. Nykyään se voi tehdä muutamalla 100 eurolla muutamassa tunnissa lukea koko tämän ihmisen perimä. Tämä on valtavaa tämä teknologinen kehitys ollut, ja en näkisi mitään syytä, miksi tämä ei jatku tämä kehitys samanlaisena. Eli laitteet tulee pienemmäksi, ennen kaikkea DNA, mikä on tärkeää, tämä DNA-sekvenssin lukeminen tulee helpommaksi ja halvemmaksi ja nopeammaksi. Ja tämmöinen pieni laite, mikä tuossa käytettiin, niin se pystyy siis todella nopeasti katsomaan, että jos olisi vaikka joku vesistöstä joku näyte, vaikka 2 desiä jostakin suosilmäkkeestä tai jostain, niin onko se mahdollista, että tämmöisestä näytteestä sitten nopeasti saataisiin selville, että mitä kaikkea sieltä löytyy? Siinä nopeudessa toivottavasti päästään vielä eteenpäin, eli se kestää niin kuin muutamasta tunnista tai vuorokauden tai jotain tämmöistä, mutta meillä on tosiaan tämmöisiä teknologioita ja jo maastoon vietäviä teknologioita, että voidaan kuitenkin muutamassa tunnissa, ja me voidaan esimerkiksi tosiaan jostain vesinäytteestä me voidaan katsoa, että onko tässä lammessa ahvenia tai onko tässä uinut kiljuhania. Se on uskomatonta, mutta se toimii. Tämä on aivan loistavan kaikille kalastajille. Itsekin odotan, että milloin saan semmoisen, että voin katsoa, että onko tässä purossa rautuja. Milloin se on valmis se laite? Se laite on jo nyt valmis. Se pystytään aivan hyvin tekemään, mutta se ei ole vielä ehkä tämmöisen kuluttajan niin kuin saatavilla vielä. Ja tämä on sitten se seuraava vaihe, että nämä tulee niin kuin tämmöistä ammattikäytöstä, ne pääsee sieltä laboratoriosta ulos nämä laitteet ja ne tulee ehkä osaksi tämmöisiä, miksei vaikka kännykän sovellukseksi, tai että kännykkää voi ostaa jonkun lisäosan, joka lukee sen DNAn. Sen ei muuten tarvitse olla tämmöistä tappavaa, eli meillähän ihmisestäkin otetaan kielestä pyyhkästään DNA-näyte, eli siihen ei tarvita kuin hyvin pieni solumäärä, ja sitten tämmöinen laite voi lukea siitä sen DNA, verrata sitä langattomasti tähän vertailukirjastoon ja kertoa, mikä laji se on. Me ei ole kovin kaukana tästä enää. Mitä sitten, jos löytyy semmoinen, jos kuvitellaan tätä tilannetta, että sä vaikka oot tuolla kentällä ja etsit näytteitä ja sitten löytyy joku semmoinen, mikä ei olekaan kuulu siihen kirjastoon, että tulee joku ihan uusi laji, miten sitten se viivakoodi ei olekaan siinä systeemissä, niin mitä sitten tapahtuu? Joo, sitä sattuu aika ajoin jo senkin takia, että nämä viivakoodivertailukirjastot ei ole vielä täydellisiä. Kaikkia lajeja ei ole vielä luettu. Ja siinä yhtenä ongelmana on se, että luonnossa harvinaisuus on yleistä. Meillä suurin osa lajeista on hyvin harvinaisia. Ja nyt kun me rakennetaan tätä kirjastoa, niin se olisi helppoa, jos meillä olisi tuoreita näytteitä kaikista lajeista. Mutta suurin osa lajeista on sellaisia, että niitä on todella harvoin löydetty. Ja voi olla, että meillä on satoja lajeja, joita jo 10 vuosia Suomesta löydetty. Eli niiden niin kuin näytteiden kerääminen tätä varten on vaikeaa. Voisiko tämä olla semmoinen uusi Pokemon-villitykseen verrattava juttu sitten, että ihmiset lähtee tuonne luontoon ja kerää näytteitä ja sieltä yritetään löytää näitä harvinaisia? Se olisi aivan mahtavaa. Meillä täällä Oulussa nyt edistetään tämmöistä kansalaistiedettä. Meillä on hyvin paljon aktiviteetteja tällä rintamalla. Ja voi vaan kuvitella, että jos tämmöisen biodiversiteettitiedon keräämiseen osallistuu kaikki ihmiset, kaikki luonnosta kiinnostuneet ihmiset ja että kaikki tämmöinen tieto, mitä ihmiset sitten lukisi niillä laitteilla sieltä luonnosta, niin ne automaattisesti päätyisi tietokantoihin ja tutkijoiden käytettäviksi, niin sehän niin kuin aivan valtavasti kasvattaa sitä, että mitä me oikeasti tiedetään, missä mitäkin esiintyy. Se olisi aivan huikea näkymä ja uskon, että tämmöinen on niin kuin muutaman 10 vuoden perspektiivissä todellisuutta. Loistavaa. Vielä haluaisin kysyä, että mitä muita sovelluksia sä näet tälle DNA-viivakooditekniikalle? Hyvin monella yhteiskunnan muullakin osa-alueella. Meillähän on
kaikki mitä luonnosta löytyy, niin koostuu jostakin lajista. Ja tämä laji on tämmöinen, niin viivakoodit on nimenomaan lajin tunnistuksen väline. Ja laji on tämmöinen aivan keskeinen yksikkö hyvin monessa muussakin asiassa. Me mennään vaikkapa huonekalun liikkeeseen ja ostetaan sieltä tuoli, niin kuluttajalla täytyy olla oikeus tietää, että mistä puulajista se tuoli on tehty. Jollekin se voi olla eettinen valinta, et en halua, että jostakin uhanalaisten sademetsien tietystä puulajista tehdään tuoleja. Tai kun saunan lauteita rakennetaan, niin täytyy se, ehkä halutaan tehdä haavasta eikä männystä. Meidän täytyy tietää, mitä lajia tuotteet on. Ja ihan sama koskee ruokaa. Meillähän on ihan lainsäädännössä se, että jokaisessa tuotteessa käytännössä kaikki, mitä kaupasta löytyy ja mitä me syödään, niin on tehty jostain lajista. Ja tämä lajitieto täytyy löytyä näistä tuotteista. Olipa se pakettia tai kalapuikkoja. Siellä täytyy olla se tieto, että mitä lajia se sisältää. Ja kuluttajat on tarkkoja siitä, niin ei saa huijata ja on oikeus tietää, mitä tuotteita se on. Mutta kuinka vaikeaa se olisi itse tietää vaikkapa kalapuikosta, että mitä kalaa se on. DNA-viivakoodilla se on erittäin helppoa. Mahtavaa. Tässä on vaikka minkälaisia tulevaisuuden näkymiä ja sä teet tärkeää ja kovaa duunia tämän viivakoodikirjaston kanssa. Ja meillä täällä Uniikkia Oulusta ohjelmassa aina halutaan sitten myöskin kysyä pari kysymystä sinusta niin kuin ihmisenä. Ja ihan alkuun, että mikä sai sut kiinnostumaan tämmöisestä biologiasta ja tällaista tutkimuksesta? Se on aika vaikea kysymys vastata. Olen nimittäin ollut tämmöisestä niin kuin luonnosta kiinnostunut ihan pikkulapsesta lähtien. Ehkä semmoinen aika tyypillinen kaava. Lähdin lintuharrastajana ala-asteen loppupuoliskolla kiinnostuin sitten perhosten keräilystä. Sinne tuli ensin tämmöinen, lapset hyvin herkästi kiinnostuu keräämisestä. Ja se pikkuhiljaa on siitä lähtenyt syventymään se kiinnostus, että täältä valtavasti sieltä luonnosta löytyy. Viittasit siihen Pokemon Goihin, se on niin kuin 1000-kertainen Pokemon Go, se on valtavan niin kuin kiehtova ja kiinnostava maailma. Ihmiset ei keskimäärin varmaan sitä edes ymmärrä, miten valtava se maailma ja miten kiinnostava se on, mutta kun siihen pääsee sisään, niin se vie herkästi mennessä. Ja sitten pikkuhiljaa lähdin biologiasta opintoja tekemään ja sitten jotenkin hahmottu se, että mistä juuri itse olen kiinnostunut ja juuri tämä, niin kuin meillä on niin valtavasti sitä biodiversiteettiä ja lajeja, joita me ei osata, joita ei ole nimetty eikä kuvattu ja minkälaisten haasteiden edessä me ollaan. Meillä on tämmöisiä lajiryhmiä, joihin kuuluu kymmeniä tuhansia samankaltaisia lajeja, että jossakin kohtaa havahduin siihen, että eihän me pystytä tätä perinteisin keinoin edes ratkaisemaan tätä ongelmaa. Täytyy keksiä jotain ihan uutta ja tämä DNA ja nämä DNA-viivakoodit on sitten tämmöinen, niin kuin voisi sanoa, aivan niin kuin historiallinen. On ihan varma, että tämä vielä satojen vuosien päästä tämä aika, mitä me nyt eletään, muistetaan tämmöisenä murrosaikana hyvin suurena harppauksena niin kuin tässä suhteessa. Hyvä. Ja onko sulla sitten tuolta tiedemaailmasta idolia? Kyllä kai niitä on. En nyt ole tämmöinen henkilöpalvontatyyppi ehkä niinkään, mutta tämmöisiä ennen kaikkea luovia tutkijoita jotenkin ihailen, että kyllä ei ole nyt mun alalta, mutta ei Albert Einsteinia voi olla ihailematta. Siis se käsittämätön luovuus, miten hän pystyy niin kuin ajattelemaan asioita aivan uudella tavalla. Ja kyllä tämmöisiä tietysti biologiassakin tämmöisiä, miksei Carl Linné, joka keksi monia tosi merkittäviä oivalluksia, esimerkiksi tämmöisen lajien nimeämisen standardit, että miten lajit nimetään. Nämä on todella suuria merkittäviä oivalluksia. Charles Darwin, hänen merkitystä ei tietystikään voi väheksyä, että kyllähän tämmöisiä innovatiivisia ja luovia tutkijoita kyllä ihailee. Kyllä, ja ihan lopuksi, jos et olisikaan lähtenyt tämmöiselle biologia-tutkijapolulle, niin mitä ammattia haluaisit kokeilla? Olen tätä kysymystä monesti miettinyt ja mulla ei ole koskaan elämässä ollut kuin yksi ainut polku, mitä kävellä. Enkä osannut kuvitellakaan mitään muuta polkua. En kerta kaikkiaan pysty tuohon kysymykseen vastaamaan. Mulla ei ole ollut lapsesta lähtien mitään muuta kuin yksi polku edessä, mitä kävellä. No sä oot selkeästi löytänyt sen oman polkusi. Kiitoksia yli-intendentti Marko Mutanen. Aivan mahtavia uutisia, mitä tulee lajien tunnistamiseen. Ja minä jään odottamaan sitä taskukokoista DNA-sampleria. Kiitoksia kaikille katsojille. Minä olen Juho Karjalainen ja tämä on Uniikkia Oulusta. Nähdäänpä ensi kerralla. Kiitoksia. Joo, kiitos. Hyvä.
Pitääkö siitä ottaa se kansi pois? Kiiltääkö se? Se ei ole se kansi. Noin se. Hän elää lentoon. No,